Tanskassahan tätä lähdettiin niinku rakentaa. No, tämmöstä ei muualta mun mielestä saa. Ja tuota niin, kylläkö 250 päivää tai yötä täällä asuu, niin kyllä se mun mielestä pitää olla tämmönen, että enempihän täällä ollaan kuin kotona. Mitäs kaikkea tässä on? No, on täällä tuota, täällä mulla on jääkaappi. Ja tuota, täällähän mulla on keittiö sitten, tuota niin, mikro ja kahvinkeitin ja tuota lavuaari, vesihän tänne tulee tietenkin niin kuin kuuluu ja tuota niin, niin. Ja niin tuota, tuo sänky tosiaan tulee tuolta katosta näin ja tuota se on 120 senttiä leviä, vähän niinku kotona, niinku se kuuluukin olla, kun täällä niin paljon ollaan ja tästä mä vaan loikkaan sinne sitten ja kun sänky alhaalla, niin voi myös sitten katsoa tuota TVtä sieltä. Mitähän sitä nyt sängystä televisiota pystyä katsomaan? Niin ei tuu sitten niin herkästi kotiikäväkään. On tämmönen auto. Tämähän on selkeästi niin automiehillä pari pyörä. Tämähän on patserimiehet tietenkin keksinyt. Ei tämä ole selkeästi. Pari pyörä. Saataisikö ne vielä tämä? Mulla olisi mä paperia keksiä tämä autossa. No on pari pyörä keksi. Patserin pari pyörä keksi. Se on automiehille tehty.